Oikeesti. Milloin Jemini ja Korppi tulee takas? Emu, häh? Onks? Hei. Ei aasit saa olla irti. Sun pitäis olla tarhassa. Tuu tänne. Kuulepa. Nyt sun pitää lähteä tarhaan. Noniin, tarhaan. Mennään tarhaan. No, oikeesti. Mä haen Riimun sitten. Ei jaksa odottaa enää, ettei minä tule Korppi. Oikeesti tuli tänne varmaan 3 tuntia sitten, eikä ne oo vieläkään tullut. Mikä kestää? Oikeesti, jos sinne kohta tunnia lähden niitäkin etsimään. Jemina! Wow, älä säikyttele heppoja. Ei voi olla noin ihmeellistä, että me palattiin. Korppi suostui tulemaan sun mukaan takas tallille. Niin, mitä sitten? No en mä ois ainakaan sitä ikinä saanut sieltä metästä pois. No, ehkä Korppi sitten luottaa muuhunkin. Vaikka se sen löysitkin. Niin sehän tässä just on. Se luottaa suhun, mutta se ei luota muuhun. Mut Jenna sanoi, että se luottaisi suhun. No, niin se luottikin, mutta no, sama. Puhutaan tästä myöhemmin. Mä laitoin Korpille tonne päätallin viereen sellaisen aitauksen, jossa ei ole muita heppoja, niin se saa olla siinä yksinään. Kukaan ei ole sitä häiritsemässä siinä. Hyvä. Koska se ei nyt todellakaan kaipaa seuraa. Ai miten niin? Koska se on vähän villi tällä hetkellä. Kun mulla kesti 1000 vuotta riehuttaa se sieltä oikeasti sieltä metästä. Ja muutenkin se nilkuttaa, joten pitää ehkä hankkia eläinlääkäri tänne tarkastamaan se toi toinen etujalka, kun se näyttää vähän niinku, että se voisi olla jotenkin loukkaantunut, kun se ei ihan kävele tavallisesti sillä. No kerrotaan siitä Jennalle, mutta vie Korppi sinne päätallin eteen sinne tarhaan, niin sitten voidaan viedä sille paljon ruokaa sinne, kun se ei varmaan ole syönyt päiväkausia. Jep. Korppi. Ja mä lähden ottamaan se aasin kiinni. Tuu nyt, Korppi. Sä pääset, saat ruokaa ja kaikkea. Tuu nyt oikeesti. Korppi. Ai te palasitte jo? Joo, mutta Korpin jalassa on joku. Ai miten niin? Sen toinen etujalka on vähän outo, se nilkuttaa ja kaikkea. Aina mun täytyy sitten soittaa eläinlääkäri tänne tarkastamaan se. Mutta viepä sä nyt se tonne tarhaan, joka on tuossa päätallin edessä. Ja sit sä voisit hakea sille vähän ruokaa varustehuoneesta. Laita sille tosi paljon ruokaa, se ei varmaan syönyt päiviin. Joo. Hyvä. Ja mä soitan sillä aikaa sitten tänne sen eläinlääkärin katsomaan, niin joo. Ja jos tarvitset apua niissä ruokissa, niin pyydä mua perunia. Joo. Niin mennään Korppi nyt tarhaan oikeasti. No niin Korppi, se on nyt hyvä olla siinä tarhassa, niin mä tuon sulle ruokaa kohta. Niin saat syödä, kun et ole varmaan moneen päivään syödä. No niin Korppi, täältä saat ruokaa. Tuon sulle kohta vielä heinääkin. No niin Korppi. Täällä tulee heinää. Noin, nyt sulla ei ainakaan näy tästä pitkään. Onko hyvää ruokaa? Joo, kyllä se on sulla hyvää ruokaa. Sä tykkäät kyllä noista kaikista ruuista. Etenkin noista ampuista, mitä on tuossa aidassa olevassa kupissa, mutta joo. Heippa Korppi. Mä lähden nyt kotiin.
Paitsi hei, en mä voi lähteä vielä. Kun se eläinlääkärihän tulee tarkastaa sut. Joo, anteeksi Korppi, en mä voikaan lähteä vielä. No, mä myöstyn tänään varmaan tanssitunnilta, mutta... Joo, ei se haittaa. Sä oot tärkeämpi Korppi. Mä menen kysymään nyt Jennalta, että tuleeko se eläinlääkäri kohta. Tuleeko se eläinlääkäri kohta? Korppi vaikuttaa vähän siltä, että se pitäisi ehkä tutkia nyt, jos aikoo. Joo, mä soitin sille eläinlääkärille ja se sanoi, että sillä ei ole tänään enää varattuja aikoja enempää, niin se tulee heti kun se pääsee, mutta sillä oli sellainen puolisen tuntia kestävä matka sieltä eläinlääkäristä, niin pitäisi tulla ihan näillä hetkillä. Okei. Okay. No, mä menen varmaan sitten juttelemaan Moonen ja Ronjan kanssa. Niin, mutta pidetäänkö me tänään sitä ratsastustuntia, joka olisi pitänyt olla eilen? No ei me varmaan voida pitää sitä tänään, mutta pidetään sitten vaikka ensi viikolla niin yksi ilmainen ratsastustunti sulle ja Moonalle ja Ronjalle sitten, niin tulee se maksukin takaisin. Mutta tuolta se eläinlääkäri taitaa nyt saapuakin, niin mennäänpä ottamaan hänet vastaan. Onko mä oikeassa paikassa? Joo, olet aivan oikeassa paikassa, jos olet eläinlääkäri Tiina. Kun meillä toi Korppi-heppa kuulemma vähän nilkuttaa ja näin, niin ja se osoittaa merkkiä siitä, että sillä olisi jalka kipeänä, niin sun pitäisi sitten tarkastaa sitä vähän, että onko sillä kaikki hyvin siinä sen jalassa, tarviiko siinä jotain hoitoa. Joo, totta kai se onnistuu hyvin. Ja näyttikääpä sitten se Korppi-heppa ja kertokaa mikä jalka se on, niin mä sitten tutkin sen. Joo, tänne päin. Eli tuossa tarhassa on Korppi-heppa ja Jemina kertoi, tää yksi meidän talli tyttö ja vakioratsastaja täällä kävi hakemassa Korpin metsästä, kun se karkas. Ja Korppi on siis entinen villihevonen, niin sitten se karkas metsään ja Jemina lähti hakemaan sitä. Sitten Korpin jalka oli kuulemma jotenkin outo ja se nilkutti sillä, kun ne tuli sieltä metsästä pois. Ei oikein suostutus kävelemään. Haluaisitko katsoa sen jalkaa nytten? Niin me voidaan vaikka tuoda se tohon hoitopaikalle. Niin sä voit siinä sitten katsoa. Joo, totta kai se sopii oikein hyvin. Ja joo, olisi hyvä idea, jos toitte siihen hoitopaikalle sen. Niin saisin sitten paremmin tutkittua kuin tuolla tarhassa sisällä. Jenna, saanko mä viedä Korpin siihen hoitopaikalle? No joo, saat. Totta kai. Käy hakemassa Riimo. Jee. Kiitti. Niin vienkö mä sen tonne varustehuoneen eteen muutenkin? Joo, siinä on hyvä paikka. Okei. No mä käyn sitä hakemassa Riimo. Tuu sitten mennään. Eläinlääkäri tulee tutkimaan sitä sitten auttaa, niin sitten sua ei enää satu siihen jalkaan. No niin, Jemina. Se olisi nyt näyttää sen Korpin jalan Tiinalle, niin sitten voitaisiin aloittaa heti tutkimaan. Joo, sopiihan se. Se on vasen etujalka, jota se pitää olla vähän koholla.
niin se on, niin se niluttaa sillä vähän niin. Ja musta se näyttää vähän siltä, että se taisi olla jotenkin venähtänyt tai silleen. Elikkä tämä kavio siis. Joo, ei siinä näy mitään. Äsken näin nyt heti, mutta joo, se on vähän turvoksissa. Se saattaa olla vähän jotenkin venähtänyt, mutta siihen kannattaa laittaa kylmää päivittäin. Vaikka pesupaikalla vähän kylmätä sitä. Ja sitten muutenkin huolehtia siitä hyvin. Ja se vaikuttaa vähän siltä tää hevonen mielialtaan, että se ei ole ihan onnellinen tällä hetkellä. Niin kannattaisi ehkä sitä sitten pitää siitä tosi hyvin huolta ja näin. Mutta tässä jalassa ei vaikuta olemaan sen suurempaa ongelmaa. Ehkä suosittelen pitämään vähän ratsastustaukoa nytten, että ei ratsastettaisi tällä hevosella nytten ehkä parin viikkoon, niin saataisiin jalka sitten ihan täysin kuntoon. Sopisiko tällainen? Joo, sopii oikein hyvin ja voidaan toki laittaa jonkun tallilaisen vastuulle sitten tämä jalan kylmäminenkin joka päivä. Ja meillä on pesupaikkakin tuolla, niin se on sitten siellä hyvä kylmätä. Ja minä haluaisin itse tehdä sen aina. Joo, totta kai ihan mielelläni voin kylmätä sitä korpin jalkaa ja sitten hoitaa korppia muutenkin. Ja en sitten ratsasta, jos ei saa sillä vielä ratsastaa, mutta toki ratsastan sitten, kun taas saa ratsastaa. Joo. Mutta pitäisikö nyt mun lähteä sitä korpijalkaa niin kuin vähän nyt heti paikalla vai vasta huomenna? No joo, kieltämättä on kyllä aika hyvä ajatus nyt heti kylmätä sitä korpin jalkaa, kun se on sen verran vaikuttaa kipeältä. Niin joo, mutta huomennakin sitten varmasti täytyy se tehdä. Mutta jos kerran te pärjäätte täällä nytten, niin mä voin sitten lähteä varmaan takas sinne eläinlääkäriin. Ja tulkaa sitten käymään tai soittakaa mulle, jos tulee mitään ongelmia tämän jalan kanssa tai ratsastaessa tulee jotain, että niin kuin niluttamisia sitten parin viikon kuluttua. Mutta mä lähdin nyt takaisin sinne eläinklinikalle, niin nähdään sitten varmaan joskus taas. Joo, totta kai. Heippa. Heippa. No mitäs eläinlääkäri sanoi? Niin, onko korppi jalassa jotain ongelmaa? No siis korppista tulee mun hoitoheppa ja mun pitää sitten kylmätä sen jalkaa joka päivä pesupaikalla ja hoitaa sitä hyvin ja niin. Mutta ei sen jalassa silleen mitään ollut. Niin eikä sitä saa 2 viikkoa ratsastaa. No millä hepalla sä sitten menet tunneille, jos ei sillä kerran saa ratsastaa? No hei, on Wilma edelleen mun hoitsu, vaikka korppi onkin, niin on Wilmakin. Niin sillä meidän varmaan tunneilla sitten. Ja tuntihepathan tulee aina erikseen, ei ne meidän hoitsujen mukaan yhtään. No joo. Mun pitää mennä nyt hoitamaan korppia. Eikö sekin korppi kivaa, että me päästään taas tänään hyppäämään esteille? Ja meidän pitää harjoitella kunnolla, että me voidaan voittaa ne kisat. Tai päästä edes niihin kisoihin niistä karsinnoista. Mutta pudotin harjan. Toivotaan parasta nyt tänne.
Ja Loistetallin viimeisenä kilpailijana on Jemina. Hevosellaan Korppi. No niin, Korppi. Nyt sä pääset tonne sitten, kun me voitetaan. Tervetuloa Jemina ja Korppi. Korppi, päästiin sä. Ja aplodit kilpailun voittajalle. Korpille ja Jeminalle. Juhu, hyvä! Hyvä Jemina! Au. Sattuva? Ei. Hyvä Korppi, hyvä Jemina, te voititte! Eli Loistetallin ratsastuskilpailun voittajat ovat tässä. Jemina ja Korppi. Ja tämä on ensimmäinen kerta, kun Loistetallin vuotuisissa kilpailuissa Loistetallin ratsastaja ja hevonen voittavat. Onnittelut Jemina! Jee! Hyvä Korppi, sä teit sen, me voitettiin. Riittää jo Moona. No hyvä.